Aletaanpas töppeliksi. Bella! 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 Mitä? Tuu jo. Okei, tullaan. No mennähän sen paljon auttaa. Aika ilmaa. Täältä tullaan sitten. Tuossa pitää kuvata tätä. Joten tullaan jo. Kompuroitu vähän. Joten tultiin jo. Moi. Niin, miksi täällä on tollaisia... Oh! Mikä tuo on? Mikä näyttää? Se näyttää säästöpossulta. Se onkin säästöpossu. Minähän tiesin sen koko ajan. Epäs tiennyt. Tiesin koko ajan. Au. Miksi se teki ton? Mä en aio enää olla sen ystävä. Mä lähdin kotiin. Miksi me oikein suututtiin? En tiedä. Mä lähdin tästä nyt. Mun äiti ei sanoo. Au! Lopeta jo. Mä olin menossa kotiin samaa täällä. Nämä kuoret jotka temppuilee joten päällä. Näyttääpäs tämä mun koti vähän niinku kummitustalolta. Okei, se saa. Huokaisus. Taisin olla vähän liiankin ilkeä. Se ei oo tässä videossa. Mä menen kysymään sitä. Ja nyt tähän näyttää komputusta. Voi ei, jos hän on mennyt sisälle. Kuinka pimeitä täällä on. Täällä toivottavasti näkyy ihan pikkasen. Näkyyhän täällä ihan pikkasen. Miten täällä sammu valot? No, mä alkaa pelottaa. Täällä näkyy sentään vähän. Milla! Bella! Missä sä oot? Siinä! Etkö sä oo kuollut? En tietystikään. Täällä on niin pimeätä, ettei täällä näe melkein mitään. No paitsi pikkasen. Kuka siellä oli? Minä nyt oon sanonut. Pelteli ihaki. Nostapa noita. Missä ihmeessä on Bella? Apua, täällä näkyy sen tai noko. Täällä on palosempaa. Hyvä. Oi ei. Ne ei tykkää ehkä valosta nuo hirviöt. Toivottavasti. Valot ei ois toiminut. Mut täällä toimis tuo aamunvalo. Nyt mä menen vaikka tänne. Tällä ei tykkää olla varppina. Täällä on valoa. Tästä voi ei.
Nos heippas. Nos heippas. Osta. Moikka.